Joo, hyvää päivää vaan kaikille. Hauska esiintyä täälläkin tässä tällä teemalla. Meillä on ilmestynyt juuri tämmöinen kirja, joka käsittelee niitä tuloksia, joihin tämä minun tämänpäiväinenkin esitykseni pitkälti nojaa. Ja sitä kirjaa on, sitä on tuolla mainos tuolla ulkopuolella ja sitä voi tilata ja sitä saa nettiversiona sitten THL:n sivuilta, mutta voi myöskin ostaa THL:n kirjakaupasta. Sen lisäksi haluan mainita sen, että näitä tietoja, joita nyt tässä tulee esille, niin on ollut tuottamassa iso joukko kollegoja, joiden nimet esiintyy kyllä siellä esityksen lopussa ainakin kirjallisuusviitteissä. Ja näitä tietoja on myöskin ollut esillä yhteiskuntapolitiikassa erilaisissa artikkeleissa. Tämä mun esityksen rakenne kulkee niin, että ensimmäiseksi esitän muutamia huomioita siitä, että kiinnostus lasten ja yleensä muiden kuin haitallisia aineita tai addiktiokäyttäytymistä harrastavan henkilön omaan terveyden ja hyvinvointiin on kasvanut. Ja mistä tämä mahtaa johtua. Sitten jotakin tärkeimpiä tietoja siitä, minkälaisia haittoja lapsille koituu vanhempien päihteiden käytöstä ja siitä, miten päihdeongelmat ja vanhemmuusrooli ovat yhteensovitettavissa. Sitten otan esille tämän eriarvoisuuden kasautumisen tematiikan, joka nähdäkseni tässä lasten kohdalla on erityisen tärkeä. Meidän kirjankin nimi on Sukupolvien sillat ja kasvamisen karikot, ja se viittaa siihen, että nämä ongelmat usein siirtyy ajassa ja sukupolvilta toiselle. Ja päihteiden käyttö on yksi sellainen iso mekanismi, jolla eriarvoisuus lisääntyy. Sitten myönteistäkin kehitystä on. Puutun siihen. Se liittyy ennen kaikkea tällaiseen niin kuin keskusteluilmapiiriin. Ja ilolla kuuntelin tuota äskeistä esitystä, että se oli minusta niin kuin ensimmäisiä analyysejä, mitä Suomessa on tehty niistä tällä tavalla tieteellisiä analyysejä siitä, millä tavalla niin kuin meidän ajattelutapa ja tietoutta niin kuin myöskin vastapuoli ohjailee. No ensinnäkin tästä, minkälaisista syistä tämä lasten asia on tullut esille, niin ehkä voidaan ajatella, että on kahdenlaisia. Toinen on tämä itse juomakulttuuriin liittyvä ja toinen on sitten niin kuin yleisempi lasten asemaan liittyvä keskustelu. Alkoholin käytössä on tapahtunut muutos 80-luvulta alkaen, joka on muuttanut olennaisesti perheen jäsenten ja lasten asemaa siinä. Ennen kaikkea naisten alkoholin käyttö on lisäytynyt ja alkoholin käyttö on siirtynyt kotitiloihin. Tigerstedt käyttää tästä sanontaa, juominen kotiutui. Ja tämä on iso kulttuurinen muutos. Se näkyy tässä kaaviossa, jonka Janne Härkänen on tehnyt. Omassa tai toisen kodissa tapahtuneiden juomiskertojen vuosittainen määrä ja aviopuolisoiden juomiskertojen osuus, eli siinä on naiset ja miehet erikseen vuodesta 1968 vuoteen 2008, jolloin viimeinen juomatapa tai edellinen juomatapa kysely on tehty. Nyt on uusikin vielä olemassa, mutta ei ole raportoitu. Siinä varmaan sama trendi todennäköisesti vahvistuu, se jää nähtäväksi. Mutta hyvin voimakas muutos, että siis juominen, alkoholin käyttö on siirtynyt koteihin niin naisilla kuin miehilläkin. Ja tämän rinnalla sitten, että nämä juomistilanteet on sellaisia, joissa avo- tai aviopuolisot käyttävät yhdessä alkoholia. Tämä on tietysti niin kuin lapsen näkökulmasta asia on niin, että juomat on tullut sinne lapsen alueelle, eli niihin fyysisiin tiloihin, missä lapset ovat, ja että isä ja äiti on molemmat siinä mukana. Tässä on varmasti ei pelkästään huonoa, tässä on hyvää, mutta sitten silloin, kun päihteistä on ongelmia, niin tämä on tietysti ehkä entistä problemaattisempi tilanne sitten lapsen näkökulmasta.
Sitten toinen syy, miksi kiinnostus lasten asemaan ja lasten oikeuksiin on Suomessa kasvanut, on tällainen yleinen keskustelu lasten oikeuksista. Suomi ratifioi YK:n lasten oikeuksien sopimuksen jo vuonna 1991, jonka myötä valtio sitoutuu takaamaan lapsille erityisen oikeuden suojeluun, osallisuuteen ja osuuteen yhteiskunnan voimavaroista. YK:n lapsen oikeuksien komitea seuraa sopimuksen toteutumista sopimusvaltioissa. Ja Suomi on raportoinut lapsen oikeuksien toteutusta ja saanut komitealta päätelmät ja suositukset 4 kertaa. Ja tähän 4. määräaikaisraporttiin liittyvissä suosituksissaan YK:n komitea esitti huolensa lasten oikeuksien toteutumisen puutteista Suomessa. Ja eräs huolenaihe näiden joukossa oli runsaasti päihteitä käyttävissä perheissä elävien lasten tilanne ja näiden lasten määrä. Ja se, että nämä lapset saattavat jäädä vaille yhteiskunnan tukea. Ja tämä huoli liittyy paitsi siihen, että näitä lapsia on ja niitä on niin paljon, myöskin siihen, että missä määrin ammattilaiset ovat kyvykkäitä ottamaan tätä lasten asiaa esille. Ja tämän tyyppinen keskustelu on lisääntynyt Suomessa ja kehitystyötä on tehty ja ammattilaisia on ollut tässä mukana. Samoin erilaiset järjestöt on ollut hyvin aktiivisia. Ja tämä on mun nähdäkseni hyvin tärkeä tekijä myöskin siinä, että meillä on vihdoinkin alettu puhua tästä ilmiöstä, joka on ikivanha, mutta joka on lisääntynyt kyllä myöskin. Niinpä 2000-luvulla, se on ehkä lähinnä 2000-luvun asiaa, niin 2000-luvulla on yhä enemmän pohdittu, miten suhtautua lasten altistumiseen alkoholille ja mitä seurauksia tällä altistumisella on. Kun suomalaisten alkoholikulttuuria on tutkittu juomatapatutkimuksessa, niin on huomattu, Kirsi-Maria Raitasalo on siitä raportoinut, että vanhempien ei todellakaan tule ihmisten mielestä humaltua pienten lasten ollessa läsnä. Lähes kaikki ajattelee näin, yli 90% suomalaisista vanhemmista on tätä mieltä. Mutta sitten kuitenkin on toinen takaportti tälle asialle. Jos kysytään vähän toisin, ilmenee, että jos kuitenkin joku siinä seurueessa on selvä ja katsoo niiden, tai huolehtii niiden lasten turvallisuudesta, melko suuri osa vanhemmista on jo sit sitä mieltä, että tämä on ihan okei, vaikka pienet lapset on paikalla. Eli se humalan ongelmaksi nähdään se mahdollinen turvattomuus ja väkivallan tai onnettomuuden uhka, mutta humala sinänsä ei ole niin kuin vanhempien, suuren joukon vanhempia, niin heidän mielestään lapselle haitallista havainnoitavaa. Eli ilmeisesti siinä on niin kuin sellainen jonkunlainen välinpitämättömyys tai käsityksen puute, että lapsi ottaa myös mallia vanhemmistaan. Ja kuitenkin me tiedämme yhä useammista tutkimuksista ja toki ihan arkijärjelläkin, että perheen normit ja asenteet vaikuttaa nuoren tupakointiin ja alkoholin käyttöön. Ja vanhempien omat mallit antaa mallin terveydelle myönteiseen tai riskejä sisältävään käyttäytymiseen. Lisäksi yhä enemmän tulee tietoa siitä, millä tavalla ja minkälaisia terveys- ja hyvinvointihaittoja kodin vakavat päihdeongelmat aiheuttaa lapsille. Amerikkalaisen tutkimuksessa lähdetään usein liikkeelle tästä pitkäaikaisen stressin käsitteestä. Pitkäaikainen stressi hän heijastuu ihmisen hyvinvointiin ja terveyteen ja yleiseen niin kuin terveyden tilaan. Ja tämä näkyy lasten terveydessä. Esitän kohta eräitä empiirisiä tuloksia siitä Suomesta. Ja sitten tietysti se, että jos niitä päihteitä käytetään paljon, niin lapsen saama huolenpito, turva ja tuki ja jopa perustarpeista huolehtiminen saattaa jäädä. Ja nämähän on usein sitten niitä lastensuojelutilanteita.
No lapsilla on kyllä itsellään voimavaroja ylittää näitä riskitekijöitä ja kehityksen esteitä, etenkin jos heitä siihen tuetaan ja tähän tukemiseen ja sen tukemisen osaamiseen on aika kiinnittää yhä enemmän huomiota. Ja osa haitallisista vaikutuksista on sellaisia, että ne kulkee lapsen mukana koko elämän ajan, osa taas on vaan siinä lapsuuden aikana esillä, mutta tuskin sen vähemmän tärkeinä, kuten nämä lapsen oikeuden keskustelussa esiin tuodut näkökulmat ottaa esiin. Tästä pitkäaikaisesta ongelmien pysyvyydestä ruotsalainen laaja armeijan kutsunnoiden yhteydessä aluksi kerätty ja sitten rekistereillä myöhemmin seurattu väestötutkimus osoitti, että jos tämä nuori armeijan kutsunnoissa oleva henkilö oli raportoinut isän alkoholin käyttöä, tämä näkyi miesten elämässä vielä aikuisina siten, että he olivat yli 40-vuotiaina, heillä oli suurempi riski olla alkoholiehtoisten syiden vuoksi sairaalahoidossa. Ja sitä yhteyttä, sitä linkkiä selitti myös vahvasti se, millä tavalla henkilö itse nuoruusikäisenä oli sitten käyttänyt alkoholia. No, samantapaisia tietoja on erilaisissa kansainvälisissä tutkimuksissa saatu, eli alkoholiongelmalla on riski periytyä sosiaalisesti sukupolvelta toiselle jonkinlaisen oppimisen tai sitten ehkä tämän stressikokemuksenkin kautta. Me voitiin tehdä semmoinen, kun meillä on tämmöinen rekisteritutkimus ollut, Vanla-tutkimus, jossa on 3 ikäkohorttia tutkittu, niin siinä olevien prevalenssiprosenttien perusteella arvioida, että kuinka paljon tällä hetkellä Suomessa olisi alaikäisiä henkilöitä, joiden toisella tai molemmilla vanhemmilla on vakava päihdeongelma. Ja tällä vakavalla päihdeongelmalla tarkoitetaan sitä, että tämä kyseinen henkilö oli saanut lääkärin diagnoosin joko sairaalassa tai niin lähinnä ne oli siis ei avohuollossa, vaan laitoshuollon. Tai sitten hänelle oli määrätty alkoholismin hoitoon tarkoitettuja lääkkeitä. Tai hän oli hoidossa, laitoshoidossa. Eli siis kriteerit olivat aika vakavaa päihdekäyttöä mittaavia. Ja tämä sama tutkimus osoitti, että se useimmiten kyseessä oli isän päihdeongelma 7%. 2,4% äideistä oli vastaava päihdeongelma. Tässä oli siis alkoholi ja huumeet, molemmat aineet mukana tässä tutkimuksessa. Useimmiten kyse kuitenkin on alkoholiongelmasta, noin 70-80% ongelmaisista, ja sitten lopuissa on kyse joko alkoholin ja huumeiden yhteiskäytöstä tai pelkästä laittomien huumeiden käytöstä, kaikkien pienin ryhmä se. Marke Jääskeläinen vei pitemmälle tätä ongelmien kasa, siten minkälaisia perhetyyppejä löytyy sieltä. Ja tässä tämä on semmoinen kuvaileva latenttien lukien analyysi, joka antaa ikään kuin kuvailevaa tietoa, että mikä on tyypillistä näille perheille. Ja tämä isän juominen tietysti dominoi kaikissa ikäryhmissä. Ja nimenomaan isä käyttää alkoholia. Sitten seuraavaksi suurin ryhmä, isä käyttää alkoholia tai huumeita. Näissä perheissä usein sitten se isä oli jo muuttanut pois kotoa, että ei aina perhe oli hajoamassa. Äidin juominen oli yleisempää näiden isompien lasten joukossa kuin pienten lasten joukossa. Sinänsä huojentava tulos, mutta tavallaan liittyy varmasti siihen, että nainen ikääntyessään hänen ongelmansa pahenevat. Ja sitten tuossa, kun lapset on teini-ikäisiä, niin ne äidin ongelmat ovat enemmän esillä.
Mutta se mikä tässä on erittäin meitä tutkijoita ilahduttava tieto oli se, että niitä perheitä, joissa molemmat biologiset vanhemmat käyttäisi alkoholia tai huumeita, niin niitä oli yllättävän vähän oikeastaan, alle 10% näistä päihdeongelmaisista perheistä. Eli toinen vanhemmista on tämän ongelman suhteen tolpillaan. Tietysti voi olla muita rasitteita ja vaikeuksia, mutta joka tapauksessa tämän niin kuin toisen vanhemman tukemiseen varmasti kannattaisi kiinnittää huomattavasti enemmän huomiota kuin mitä nykyään tehdään. Näistä vaikutuksista vielä muutamia perustuloksia, jotka nekin on hyvin siinä sukupolvien sillat kasvamisen karikot kirjassa raportoitu ikäryhmittäin. Me voidaan erotella nämä pienimmät lapset ja teini-ikäiset lapset. Niillä on hiukan erilaiset ongelmat. Kaikkein pienimmillä erityisesti on tämä sairaus, lapsen oma sairaus tai tapaturma. Tai sitten lastensuojelun toimesta kodin ulkopuolelle sijoittaminen. Teiniässä taas tulee mielenterveyden sairaudet, oma päihteiden käyttö ja tämän nuoren koulutuksen keskeytymisen uhka. Ja nuorilla aikuisilla nimenomaan tämä syrjäytymiseen johtavat seikat. Tässä on nämä tulokset nyt niin kuin taulukkoina, eli tässä on nyt nämä pienet lapset. Niin me näemme, että tuo äidin päihteiden käyttö nostaa voimakkaasti pikkulapsen riskiä joutua sairaalahoitoon ihan tavallisten lastensairauksien vuoksi. Et heillä ne on niin kuin vakavampia ja pitkäaikaisempia ja ehkä hoito on huonoa, mutta tämä jotenkin tukee sitä stressiteoriaa myöskin. Et heillä on useammin niitä hengityselinten sairauksia, astmaa, tämän tyyppisiä juttuja. Ja sitten myöskin siellä on tapaturmatapauksia, mutta vähemmän, joiden joukossa saattaa olla tietysti väkivaltaakin. Isän aiheuttamat ongelmat on samantapaisia, mutta hiukan alempana on noi pylväät. Minusta tämä somaattisten sairauksien iso määrä näiden pikkulasten joukossa, niin se oli hyvin huolestuttava ja ihan yllättävä tieto, että mistä kaikesta se kertoo ja miten se sitten vaikuttaa tämän lapsen elämään pidemmälläkin tähtäimellä. No sitten tämä huostaanottohomma, senhän varmasti kaikki tietää. Alle 7-vuotiaiden lasten joukossa huostaanoton syynä päihteiden väärinkäyttö on hyvin iso tekijä. Se on dramaattinen, se on 30-kertainen se ero. Sitten näiden kouluikäisten yläasteelle siirtyvien kohdalla, niin tulee nämä käytös- ja tunnehäiriöt esiin ja psyykkisen kehityksen häiriöt. Ja ne varmasti liittyy siihen koulumenestymiseen ja koulussa käyttäytymiseen ja sitä kautta tulee sitten rekisteröityäkin. Ja niillä lienee oma vaikutuksensa sitten tämän henkilön ammattiopinnoille ja koulussa pärjäämiselle. Nämä perheissä koetut päihdehaitat on siis yksi terveyshaittoja kasaavista ja yleistä huono-osaisuutta ja periytymistä lisäävistä mekanismeista. Erityisesti minusta tämä koulutuksesta niin kuin putoaminen on sellainen, joka nykymaailmassa varmasti aiheuttaa syrjäytymistä, koska ihminen ei saa minkäänlaisia työpaikkoja, jollei hänellä ole koulutusta. Nyt sitten kun näitä synkkiä lukuja katselee, niin täytyy aina kuitenkin muistaa, että kysymys on riskistä ja ongelmien esiintymisessä on suurta vaihtelua. Eli iso joukko lapsista ei näy noissa edellisissä käppyröissä.
Suuri osa päihdeongelmaisten perheiden lapsista selviytyy hyvin myöhemmin elämässään. Sen osoittaa ainakin kansainvälinen tutkimus. Varmaan jos Suomessakin pystytään pidemmälle jatkamaan noita rekisteripohjaisia, niin saadaan tarkempaa tietoa. Ja näitä riskitekijöiden aiheuttamia ongelmia voidaan ehkäistä, jos vain halutaan. Tässä suhteessa nyt ehkä jonkunlaista myönteistä kehitystä lienee tapahtumassa, mutta uskoisin, että noihin niin kuin päihdehuollon ja varsinaisen niin kuin ammattiauttamisen kenttään emme ole vielä kovinkaan paljon saaneet positiivista muutosta. Mutta että sitten niin kuin yleisissä asenteissa ja vanhempien asenteissa on viimeisen 10 vuoden aikana havaittu myönteisiä muutoksia. Ne tulee useista erilaisista tutkimuksista esille. Esimerkiksi LAPE-kyselyssä näkyi, että nuorille perheille suunnatussa kyselyssä, että asenteet nuorten juomiseen näyttää vanhempien keskuudessa kiristyneen kaikissa sosiaaliryhmissä. Vanhemmat eivät enää suosi lasten alkoholikokeiluja kotona, vaan nuoret itse raportoivat, että alkoholin saatavuus on vaikeutunut ja vanhemmilta saadun alkoholin merkitys alkoholin hankinnassa on vähentynyt. Eli lapsia pyritään pitämään erossa päihteistä pidempään. Ja tämä yleinen keskustelu lasten oikeuksista painottaa oikeutta mahdollisimman hyvään lapsuuteen tässä ja nyt. Eli katse on siis kohdistettu lapsiin. Myönteinen kasvatuskulttuuri on yleistynyt. Tämä näkyy myöskin tässä meidän edellä mainitussa kirjassa, jossa haastateltiin myös tavallisia perheitä ja nuoria. Tuli esille hyvin tämmöinen avoimen keskustelun ja perheenjäsenten välisen luottamuksen henki, joka meitäkin vähän yllätti. Nuoret suhtautuivat hyvin myönteisesti, halusivat, että vanhemmat ottavat tämmöistä auktoriteettiasemaa ja ylläpitävät sitä, mutta toisaalta he itse halusivat, että heitä arvostetaan ja kunnioitetaan perheenjäseninä. No, nämä perheet kaikista ongelmia aiheuttavasta taakastaan huolimatta, ne on kuitenkin se lasten suurin voimavara ja on etsittävä sieltä. Siis lasten suojelu voi tehdä jotain, mutta se on hyvin rajallista ja ei koskaan korvaa omaa kotia. Ja usein tämä toinen vanhempi, jolla ei ole päihdeongelmaa, on ratkaisevassa asemassa lapsen kannalta. Eli tämä varhainen huomaaminen ja niihin puuttuminen olisi äärimmäisen tärkeää. Ja en tiedä, miten sitten sote- ja terveyspalveluissa, kun korostetaan yhä enemmän tämmöistä erikoistumista. No, onhan siellä monenlaisia trendejä. Mutta kuitenkin se, että huomattaisiin tämä lasten tilanne ja niistä tulisi keskustella tilanteen mukaan myös silloin, kun vanhempien päihteiden hoidosta on kyse. Yksi sellainen iso asia, minkä nämä nuoret otti itse esille, päihdeongelmaisten perheiden nuoret, on tämä henkinen blokki, joka estää asioiden eteenpäin viemistä. Itse asiassa tässä on monta kertaa hyvinkin helposti voitaisiin tarttua ja tehdä jotain, mutta niistä ei keskustella ja niitä hävetään. Ja tämä on se asia, joka lapsille kaikkein eniten tuottaa, tai se haitta niistä tulee näille lapsille. Henna Pirskanen haastatteli tähän meidän kirjaan nuoria, joiden vanhempi oli ollut päihdehuollon asiakas. Ja nuoret ilmaisi yhteisen toiveen siitä, että alkoholista voitaisiin puhua avoimemmin yhteiskunnassa. Toive heijastaa kokemusta siitä, miten salailun tarve ja häpeä vaikeuttaa entisestään päihdeongelmaisen vanhemman kanssa elämistä. Myös palveluissa pitäisi huomata lapset.
ihan minusta hieno idea tämä, että alkoholiongelmia ja hoitoa pitäisi mainostaa telkkarissa. Koska vaikka ne ehkä on semmoinen hävitty asia, mutta kun niitä, mä en tiedä, pitäisikö tuossa olla hävetty asia, mutta kun niitä kumminkin on niin paljon, niin se on ihan arkipäivää. Ihan sama kuin laittaisi jonkun shampoo-mainoksen, niin sinne joukkoon kyllä mahtuu varmasti yksi mainos jostain hoitolaitoksesta. Että eipä tosiaan, ei niin kuin normalisoida tätä hoitoa. Siellä on kaiken näköistä lihaskipua esitellään, mutta miksei normalisoida päihdehoitoa siellä, missä ihmiset sitä näkee. No tästä eriarvoisuuden vähentämisestä, mitäs mä menen ajan kanssa? Joo. Niin tämähän on ollut vuosikymmeniä Suomen ja WHO:n terveyspolitiikan keskeisiä tavoitteita, ja siinä on nyt entistä enemmän huomattu tämä lähiympäristön merkitys siinä, miten se määrittää omalta osaltaan yksilön terveyttä huonontavia tekijöitä ja lisää haavoittuvuutta. Ja sen vuoksi sieltäkin käsin tulee sellaista argumentointia, että tähän yksilön lähiympäristöön, lapsen perhe, perheen olot, näihin pitäisi kiinnittää huomiota. Ja tässä Vanla-projektissakin me huomattiin, että nämä pikkulasten äidit, joilla oli päihdeongelmia, niin heillä oli kaikkia muitakin ongelmia siinä sitten moninkerroin enemmän. Köyhyyttä, mielenterveysongelmia, olivat yksinhuoltajia ja samansuuntaisia tietoja isistä. Ehkäisevän päihdetyön asiantuntijapaneelissa nämä vastaajat korosti, että nuorten päihdeehkäisyssä on oleellista vaikuttaa kasvuympäristön tekijöihin. Eli siellä tuotiin esille tämä asia ja se oli omaksuttu. Ja tämäkin kertoo siitä myönteisestä niin kuin ajatuksen tasolla olevasta muutoksesta. Korostettiin varhaisen vaiheen apua tuloerojen ja näihin. Ja tuosta jo... Tulisi kohdentua entistä enemmän työhön, joka vaikuttaa perhekulttuureihin, kasvamisen ehtoihin. Nämä ehkäisevän työn asiantuntijapaneelit sanoivat tällaisia asioita, kun on tärkeää saada koko yhteisö elinkeinoelämään myöten mukaan ehkäisevään päihdetyöhön. Muuttuvassa yhteiskunnassa ja alkoholiteollisuuden voimakkaan markkinoinnin ympäröimänä nuoret tarvitsevat suojelua. En oikein usko, että kyetään kasvattamaan päihteetön nuoriso, jos muut ikäryhmät jatkavat suurkulutustaan. Kiitoksia. Joo, seminaarin otsikossa lukee tosiaan tutkimuksesta käytäntöön ja tässä puheenvuorossa tuli aika paljon sekä sitaateissa että sitten Marjalta suoraan näitä käytännön ajatuksia, mitä tästä voi johtaa. Muun muassa tämä oli hyvä tämä perheen ei-päihdeongelmaisen vanhemman aktiivisempi tukeminen ihan konkreettisena juttuna. Onko yleisössä kysymyksiä, kommentteja Marja Holmilalle? Siellä. Joo, Maija Engqvist tuota aikuispsykiatrista. Ehkä kommentti semmoinen, että lastensuojelulaki, kun tässä puhuttiin siitä, että pitää ottaa puheeksi, niin lastensuojelulaissahan edellyttää sitä, että kun on hoidon piirissä mielenterveys- tai päihdepuolella, että se lasten tilanne selvitetään, että sillä se siihen tulisikin puuttua, että jos vanhempi on hoidossa. Haluatko kommentoida, Maria? Yeah.